Nyt mä löysin vihdoin kaupasta näitä vähän uudempia lätkäkortteja. Nää on nyt NHL-kortteja. Lähdetään katsomaan, mitä täältä oikein tulee. Elias Pettersson, Oliver Björkstrand, tai jotain sinne päin. Mikhail Sergachev, tai jotain sinne päin. Mä oon pahoillani, mä oon niin huono lausua näitä mitään. J.T. Miller, Andrei Palat, taitaa olla viimeinen. Mikä? Joku kiiltävä nallukka. Tää on ilmeisesti Toronto Maple Leafsin tämmönen maskotti, Polar Bear. Aika tyylikäs. Jättäkää kommentteja, että mitä kortteja avataan seuraavaksi.